Lämpimästi tervetuloa Kohti yliopistoa hakuvebinaariin. Tämä on ensimmäinen kerta, kun Tampereen yliopisto järjestää kaikille avoimen hakuvebinaarin. Idea tällaisesta kaikille avoimesta webinaarista syntyi, kun olemme kiertäneet vuosien varrella paikallisten lukioiden vanhempainilloissa, joten on aivan upeaa, että olette kaikki te löytäneet tänään aiheen äärelle. Tämä webinaari tallennetaan, eli voit palata asioihin myös jälkeenpäin. Webinaari on suomenkielinen, mutta se käännetään simultaanisti englanniksi. Löydät ohjeet englanninkieliseen käännökseen kirjeestä, josta löysit myös linkin tähän webinaariin. Our webinar today is in Finnish, but there is English translation available. You will find the instructions for the translation in the letter you got from us. It's the same one where you found the link and came here. Ennen kuin mennään päivän ohjelmaan, niin haluaisin sanoa muutaman sanan sulle, joka mietit yliopistoomme hakemista. Ensinnäkin aivan mahtavaa, että korkeakouluopiskelu ja Tampereen yliopisto kiinnostaa. Ja haluan heti jo tässä sanoa, että ei tarvitse olla mitenkään yli-ihminen päästäkseen yliopistoon, opiskellakseen täällä ja valmistuakseen täältä. Me huomattiin kaikista niistä kysymyksistä, joita saatiin etukäteen, että ehkä huokuu semmoinen huoli toisen asteen opintojen arvosanoista, niistä opinnoista, joita nyt käy, tulevien opintojen arvosanoista, siitä, miten kuormittavaa yliopistossa opiskelu on. Mutta kuule, ihan tavallisia ihmisiä täällä opiskelee joka alalla. Ja voi olla, että uutisista tai somesta tulee sellainen olo, että pitäisi jo tietää kaikki ne valinnat, joita haluaa tehdä ja mitä haluaa tehdä isona. Mutta voi kyllä ihan hyvin olla, että sit se oma juttu ja suunta löytyy sit, kun on täällä yliopistossa. Ja sitten mä haluaisin sanoa muutaman sanan teille, jotka olette tänne ehkä hakevien vanhempia, läheisiä. Ihan mahtavaa, että teitä on myös ilmoittautunut tänne tosi paljon kuulolle, koska meillä aikuisilla on iso merkitys ja vaikutus nuorten koulutuspolkuihin. Ja teille haluan sanoa, että vaikka jokaisella meistä varmasti on se ajatus, että mihin alalle on hyvä hakea ja mihin kannattaisi hakea, niin muistetaan kuunnella nuorten omia toiveita ja haaveita ja ajatuksia ja olla avoimin mieli ja kannustaen niiden omien haaveiden aiheiden äärellä. Voitaisiin seuraavaksi lyhyesti vilkaista, että mitä tässä webinaarissa on tulossa. Kohta aloitetaan sillä, että millaista yliopistossa opiskelu on. Tutustutaan Tampereen yliopiston koulutustarjontaan ja korkeakouluopintoihin, siihen minkälainen hakuprosessi on ja lopuksi vielä silmäistään sitä, että miten suomi toisena kielenä opiskelijat on huomioitu Tampereen yliopistossa korkeakouluopinnoissa. Te pystytte esittämään kysymyksiä meidän webinaarin asiantuntijoille. Voit jättää kysymyksen Zoomin Q&A-osioon. Minä nostan muutamia kysymyksiä jokaiselle asiantuntijalle heidän osionsa lopuksi ja lisäksi meillä on täällä hakijapalvelut, jotka vastaavat siellä Zoomissa teidän kysymyksiin. Me ollaan saatu teiltä myös todella paljon ennakkokysymyksiä, joista moniin saatte tänään vastauksia. Voi kuitenkin olla, että ihan kaikkiin kysymyksiin ei ehditä tänään vastata. Ei hätää. Me myös koostetaan näistä kysymyksistä semmoinen koonti, jonka löydätte myöhemmin meidän yliopiston nettisivuilta. Sitten me voitaisiin mennä kohti ensimmäistä ohjelmaosuutta. Aloitetaan meidän webinaarin ohjelma. Me ollaan saatu tänne vieraaksemme opintopsykologi Simo Ahonen ja hän kertoo, että minkälaista yliopistossa opiskelu on. Tähän aiheeseen liittyy aika paljon ennakkokysymyksiä ja ainakin tämmöisiin kysymyksiin luulen, että tässä voitaisiin saada vastaus, että miten yliopistossa opiskellaan, minkälaisia kaikkia opiskelumuotoja yliopisto-opiskelussa on. Sitä kysyttiin aika paljon, että miten yliopisto-opiskelu eroaa lukio-opetuksesta. Ja sitten tietenkin tämmöinen, että mitä kaikkea pitää hallita, että pärjää. Niin näistä kysymyksistä ainakin oltaisiin kiinnostuneita. Simo, ole hyvä. Jes, kiitos. Joo, mä en ole ihan niin salamyhkäinen kuin toi dia antaa ymmärtää. Siellä lukee opintopsykologi, mutta ei ole mitään vakoiluhommia nämä mun hommat kuitenkaan. Okei, miten yliopistossa opiskellaan? Siitä lähdetään liikkeelle ehkä. Ja ehkä semmoinen yleisajatus voisi olla se, että monesti kun tullaan yliopistoon, niin ensimmäisenä vuonna käydään semmoisia peruskursseja, missä on aika isokin porukka. Voi olla vaikka 200, 300, 400 hengen auditoriollinen pullollaan ja siellä on luento-opetusta ja sitten tehdään oppimispäiväkirja tai käydään tentissä. Eli isoina massoina ehkä liikutaan
alkuun enemmän. Ja sitten mitä pitemmälle opinnot menee, sitä enemmän ehkä päästään sinne vähän niin kuin käytännöllisempiin aiheisiin, syvemmälle teorian, enemmän itseä kiinnostaviin juttuihin. Ja sitten siellä alkaa tulla alasta riippuen erilaisia vaikka niin kuin labratyöskentelyjä, harjoituskursseja, harjoitteluita ja näin poispäin. Ja voi olla, että sitten siellä opintojen loppupäässä istuukin nokakkain sen professorin kanssa pohtimassa, suunnittelemassa omaa opinnäytetyötä ja on niin kuin hyvinkin intensiivistä työskentelyä henkilökunnan kanssa. Mutta tämmöinen kaari ja tosi paljon alakohtaisesti sitten vaihtelee se, mitä tehdään. Mutta ehkä nyrkkisääntö on se, että aika paljon asiaa opetellaan, opiskellaan, luetaan, kuunnellaan. Järjen kanssa, aivojen kanssa tehdään hommia. Tuossa olikin Terhin kysymys, että miten se opiskelu sitten eroaa aikaisemmista jutuista, esimerkiksi lukio-opinnoista. Osa tietysti saattaa tulla vaikka ammattikoulun puolelta tai työelämästä, mutta tässä nyt on tämmöinen mun yksi ajatus, mitä mä oon havainnut, että millä tavalla kannattaa sitten varautua esimerkiksi kun lukiosta tulee. Lukiossa opiskellessa lukkari voi näyttää siltä, että esimerkiksi 30 tuntia viikossa on opetusta, ollaan siellä koulutalossa paikan päällä oppitunneilla ja sitten sen lisäksi tehdään kotitehtäviä projekteja sitten omalla ajalla iltaisin. Ja se on jonkunlainen sitten niin kuin totuttelun paikka, kun siellä lukujärjestyksessä onkin vaan ehkä 10 tuntia viikossa merkattuna. Muutama tunti siellä täällä luentoi jotain laskuharjoituksia tai harjoitusryhmiä, ryhmätöitä ja kaikki loppu pitäisi tehdä omalla ajalla ja aikatauluttaa itse. Tuo on semmoinen asia, mihin kannattaa heti alusta lähtien lähteä tarttua, että miten mä saan raamitettua semmoisen opiskelupäivän itselleni, että tulee kaikki tarvittava työ tehtyä. Joku opiskelija sanoi, että se on vähän niin kuin kirjoituksiin tai pääsykokeisiin lukiessa, että pitää olla jonkunlainen semmoinen ajatus, että minä päivänä mä teen mitäkin ja mitä valitsee tehdä milloinkin. Toisaalta tosi joustavaa, mutta sitten myös tarvitsee sitä, että piirrellään itselle tai suunnitellaan aikataulua. No toinen ehkä keskeinen ero on se, että mitkä asiat on kaikkein tärkeimpiä. Lukio on toki yleissivistävää myös, mutta kaikki tietää, että sieltä sitten tähdätään johonkin eteenpäin, joten pitää valita fiksusti ja saada hyviä arvosanoja, että pääsee sinne minne tahtoo. Arvosanojen merkitys sitten niin kuin yliopiston puolella on huomattavasti pienempi. Keskeistä on enemmän se niin kuin tieto, että se kertyy, karttuu ja osaaminen, eli semmoinen, mitä sitten tarvitsee työelämässä esimerkiksi asiantuntijana toimiessaan. Ja tosissaan ainakaan Suomessa yksittäisen kurssin arvosana tai keskiarvo ei ole semmoisessa isossa merkityksessä yliopistossa. Maailmalla saattaa olla toisenlaisia tilanteita, mutta täällä jotenkin painotus on siihen, että opetellaan asioita. Se tieto on se, mitä ehkä halutaan kerätä ja mitata, ei niinkään arvosanat ja numerot. Myös sosiaalinen ympäristö on jossain määrin erilainen. Jos on tottunut siihen, että mennään oman luokan, oman ryhmän mukana, että ehkä pientä vaihtelua vähän valinnaisuuksien mukaan tai näin, mennään koko lailla samaan tahtiin, porukka on aika lailla saman ikäistä kuin itse, mutta sitten toisaalta voi olla, että kiinnostukset vaihtelee paljon, niin yliopistossa se porukka, kenen kanssa opiskelee, vaihtelee aika paljonkin. Ja se voi olla ihan eri porukka kuin kenen kanssa viettää sitten vapaa-aikaa. Tyypillisesti oman aineen opiskelijat, oman tutkinto-ohjelman opiskelijat, eli ainejärjestön tyypit, niiden kanssa sitten ollaan ehkä vapaa-ajalla, mutta voi olla, että suuren osan opinnoista tekee muiden ihmisten kanssa. Myöskin ikähaarukka on iso. Suuri osa porukasta toki on siellä ehkä 20-30 välimaastossa, mutta kaiken ikäistä opiskelijaa ja myös niitä, joilla on jo työelämästä pitkäänkin kokemusta. Mutta sitten taas ollaan samoista asioista kiinnostuneita ja yhteistä kosketuspintaa varmasti löytyy. Sitten vielä yksi ero on ehkä tuossa niin kuin valmistumisessa. Tämä on ehkä erityisesti sinne vanhemmille ja sukulaisille ja tädeille ja mummoille. Että kun ollaan totuttu, että peruskouluun mennään 9 vuotta, niin sieltä lähdetään pois ja lukioskin suurella osalla suunnitelma on se perus 3 vuotta. Valmistutaan sitten, kun kurssit on tehty ja kirjoitukset kirjoitettu ja sitten on lakkiaiset. Yliopiston
Se, että missä kohtaa valmistuu, niin sitä on tosi vaikea ennakkoon arvioida. Se ei ole lukkoon lyöty millään tavalla. On jonkinlaisia tavoiteaikoja, joita ilmoitetaan, että tämän verran ehkä opinnot kestää ja ne on suunniteltu ja ne on helpoin toteuttaa sen mukaan. Mutta käytännössä jokainen sit suunnittelee oman tahtinsa ja varsinkin ensimmäisen vuoden vähän kokeileekin, että mikä on sellainen tahti, mikä sopii itselle, millä tahdilla oppii itse, miten paljon syvällisesti haluaa keskittyä opiskelemaan mitäkin aihetta. Ja sitten kun on tarvittava määrä opintoja saatu kasaan, pakollisia ja vapaasti valittavia, niin sitten on aika hakea valmistumista ja se on vähän niin kuin non-stop. Sitten kun sä oot valmis ja jätät valmistumispyynnön, niin sitten ne paperit sieltä kilahtaa. Toki on sitten muutama komea tutkintojuhla vuodessa, joihin voi osallistua sitten vähän lakkiaisten tyyliin. Mutta että vanhempien ei kannata vielä niin kuin kirjoittaa almanakkaan tiettyä valmistumispäivää tai sellaista, milloin juhlat pidetään, vaan annetaan opiskelijan rauhassa tehdä hommia ja ilmoittaa sitten, milloin se aika on lähellä. No toinen teema oli se, että mitä pitää hallita, että pärjää, että varmasti niin kuin opinnot etenee. Mä oon tähän muutaman jutun nostanut esille. Ensimmäinen olikin siinä, kun puhuin, että minkälaiset lukujärjestykset on, eli projektihallinta on yksi asia. Sitä aletaan opettelemaan heti alusta lähtien. Voi olla, että osalle on jo niin kuin valmiit tällaiset mallilukujärjestykset alkuun tai valmiiksi ehdotettu, että näitä kannattaa valita, mutta loppujen lopuksi itse lähdetään sitten niinku tutkimaan sitä, minkä verran vaikka päivässä, mihin aikaan päivästä mä aloitan, minkälaisia taukoja mä tarviin ja kuinka paljon minkäkinlainen vaikka kirjallinen työ tai lukeminen vaatii aikaa. Ja itse myös vahtii, että pitää niistä kiinni. Se, että mä sanon itse, ei tarkoita sitä, että kaikki pitäisi tehdä yksin. Monesti opiskelu tapahtuu sitten kuitenkin porukassa, että ensimmäisenä syksynä jo etsitään niitä jotenkin samanhenkisiä ihmisiä, kenen kanssa on hyvä tehdä yhteistyötä ja tulla kirjastolle opiskelemaan tai tehdä tehtäviä yhdessä. Priorisointi on toinen, mikä on tärkeää. Opinnot koostuu useasta 10 erillisestä opintojaksosta ja ne kaikki ei välttämättä ole niin kuin yhtä tärkeitä sun tutkinnolle ja sulle. Joten kannattaa aika raakastikin sitten käyttää eniten aikaa niihin asioihin, jotka kiinnostaa eniten, joiden kanssa sä ehkä voisit kuvitella tekeväsi joskus töitä. Ja sitten suoritella vähän pienemmällä panostuksella niitä juttuja, mitkä ei ole samalla tavalla kiinnostavia. Ja sitten vielä pitää osata säädellä vähän omaa sosiaalista aktiivisuutta, että on hyvä opetella, tulee kaikenlaisten ihmisten kanssa toimeen ja kun se porukka ympärillä opiskeluissa vaihtelee, niin se tarjoaa myös useita mahdollisuuksia tutustua ihmisiin, mutta jonkunlainen tolkku sitten pitää siinäkin, että Tampere tarjoaa melkein joka illaksi jonkun sortin bilettä ja opiskelijarientoa, ettei ihan kaikkia niitä kolua läpi. Eli sopiva sosiaalinen aktiivisuus on tärkeää siinä, että opinnotkin etenee. Mun mielestä oikea asenne tulla tänne opiskelemaan on se, että tulee opiskelemaan myös sitä opiskelutapaa. Eli katselee vähän, miten hommat täällä toimii. Ensimmäisen syksyn aikana voi olla, että huomaa, että mun tavat tehdä muistiinpanoja on ihan liian pikkutarkkoja tai mä luen ihan liian tarkasti tai kyllä mun pitäisi niin kuin enemmän osata käyttää aikaa tai muuta. Mutta se ei ole mikään katastrofi, jos se ei heti natsaa välittömästi. Tässä on kuitenkin useampi vuosi aikaa opetella. Ja myös opinnot on suunniteltu sen tyyppisesti, että haasteet pikkuhiljaa kasvaa. Ikään kuin tarkoitan sitä, että isompia kokonaisuuksia, isompia projekteja tulee vähän vähältä. Joten ensimmäiset kurssit ei todennäköisesti vielä pistä teitä ihan tosi tiukoille. Ja ei pidä pelästyä, jos ne aiemmat opiskelutavat nyt sitten ei ole just yksi yhteen sen kanssa, mitä täällä tarvitsee. Mutta mun ajatus on sellainen, että jos pyrkii siihen, että tekee hyviä suunnitelmia, pitää niistä tiukasti kiinni ja pistää sitten niin kuin korvan taakse, että missä voi parantaa, niin kyllä varmasti pärjää opinnoissa täällä hyvin. Sitten mä kaipaisin kysymyksiä.
Kiitos Simo. Yliopisto-opiskelun kuormittavuudesta oli tuolla meidän ennakkokysymyksissä ja sä varmaan opintopsykologina niin törmäät tämän tyyppisiin kysymyksiin, niin mitä sä sanoisit heille, jotka nyt huolehtii siitä, että lukio on vaikka tuntunut vähän raskalta ja nyt sitten vielä yliopistossa kaikki tämä itseohjautuvuuden vaatimus ja muu, että miten niinku, onko sulla heti tähän jo sanoa jotain, tähän kuormittavuus ja tämmöiseen huoleen? Joo, no ehkä ensimmäinen ajatus on se, että ei kannata lähteä niin kuin keulimaan, ei kannata lähteä rohmuumaan kursseja, kun katsoo, että okei, lukujärjestys ei näytä paljon miltään, niin se on helppo tuupata tosi täyteen, vaan enemmän vähän maltillisesti. Ja sitten toinen on se, että niin kuin tietoisesti se, että ei lähdetä niin kuin tekemään arvosanaa tai niin kuin yrittää opetella jokaista asiaa ulkoa. Että niin kuin, ehkä semmoinen perusajatus, että täällä jotenkin opetellaan laajempia kokonaisuuksia, jotenkin asioiden ymmärtämistä isommalla tasolla, että ei ole niin kuin sivunumerot ja kuvatekstit ja pienellä präntätyt se, mitä siellä niin kuin tenteissä halutaan tietää. Joo. Sitten tuolla oli pohdittu myös tämmöistä, että entäs kun nämä sunkin mainitsemat sosiaaliset tilanteet jännittää, tai ihan vaan se yliopisto ja yliopistossa opiskelu jännittää, että minkälaista tukea vaikka niin kuin jännittäjille on tarjolla, ja mitä vastasit siihen? No ensinnäkin se tietysti, että sosiaalinen jännittäminen on yleistä kaikkialla. Että ehkä sanotaan joka kolmas jännittää jossain määrin sosiaalisia tilanteita ja kaikki jännittää esiintymistä ja kainalot on märkänä tässäkin. Että näinhän se menee. Meillä on monenlaista tukea. Mainitaan vaikka, että esimerkiksi kielikursseja pystyy tekemään semmoista monenlaisten oppijoiden ryhmässä, jossa lähes kaikilla on jotenkin sama juttu. Oppimisen vaikeuksia tai jännitysjuttuja. Ja monesti niin kuin opettajan kanssa myös sitten käydään sitä keskustelua, että hei, jos tämmöinen vaikka jonkun presentaation tai esityksen vetäminen yksi on liian kuumottava juttu, niin miten me päästään niin kuin menee sitä kohti vähän kerrallaan, että ei tarvitse heti hypätä jotenkin sinne vaativimpiin tehtäviin, vaan voi opetella. Ja sitten ihan tukipalveluita. Meillä on esimerkiksi sosiaalisen jännittämisen ryhmäjuttuja, missä käytännössä lähdetään sitten itse laittaa vähän tiukkoihin paikkoihin ja harjoittelee ja niin kuin tottuu siihen, että on ihan ok, vaikka jännittää, niin silti pystyy tekemään asioita. Mä haluaisin ehkä, jos sopii, niin itse lisätä tähän, mä olen puheviestinnän opettaja, niin vielä tähän jännittämiseen senkin, että näiden erikoisryhmien lisäksi, jotka on suunnattu, että niin kuin Simo sanoit, että kaikilla on jotenkin samanlainen lähtökohta siellä, niin esimerkiksi niillä kursseilla, joita mä opetan, niin me käsitellään jännittämistä ihan kaikkien korkeakouluopiskelijoiden kanssa, koska jännittäminen on niin inhimillinen ilmiö, että ihan jokaisen on hyvä ymmärtää siitä ja niin kuin, että se kuuluu kieli- ja viestintäopintoihin, että me käsitellään tätä ilmiötä myös siellä. Haluaisitko lyhyesti kertoa, että minkälaista tukea yliopistossa on sitten muuten tarjolla? Että onko yliopistossa opoja? Yliopistossa on ainakin opintopsykologeja, mutta mitä kaikkea tällaista on? Joo. No ehkä sillä lailla voi sanoa, että niin kuin terveyspalvelut, mielenterveyspalvelut, tämmöiset on sitten niin tuosta YTHS:n puolelta, joka on hyvin läheisessä yhteistyössä meidän kanssa, mutta sitten ihan yliopiston sisällä. Se, mitä ehkä on tottunut vaikka tokalla asteella ajattelee oposta, eli mitä kurssivalintoja tehdään, miten kannattaa edetä, niin sitä löytyy joka alalta koulutusasiantuntijan nimellä tai HOPS-opettajan nimellä tai jotain muuta. Sitten on näitä yhteisiä opinto-ohjaajia, jotka on vähän sitä varten, että hei, mulla on kysymys, keneltähän tämä pitäisi kysyä, että jotenkin opiskeluelämä, asiat siinä arveluttaa ja pohdituttaa, niin on nämä opinto-ohjaajat. Uraohjaajat, joiden kanssa mietitään harjoittelua, urasuuntautumista, ammatillista identiteettiä, tulevia työpaikkoja, mitä kaikkea. On tämä monenlaista, mutta sanotaan, että monesti se on semmoista vähän niin kuin tilannesidonnaista, että käydään kerran pari sen yhden asian kanssa, sitten palataan taas uudestaan, jos on uusi tilanne. Joo, mutta ehkä voisin itse sanoa, että silloin kun tulin Tampereen yliopistoon opiskelemaan, niin minua ehkä yllätti se, että miten paljon on kaikenlaista tukea tarjolla. Että mä olin ehkä ajatellut itse, että se on sitten tosi itsenäistä, että mä vastaan ihan kaikesta omin päin. Ja sitten yllätyinkin, että on opopalveluita ja tämmöisiä vaikka niin kuin, myös niin kuin opinnäytetyön edistämiseen liittyviä ryhmiä ja muita. Että yliopistossa ei tarvitse olla yksin näiden asioiden kanssa tai muutenkaan.
Tuosta opinnäytetyöstä sekin saattaa jo niin kuin mietityttää, että vaikka ollaan tässä vaiheessa hakemassa, mutta että miten siitä sitten selviää. Ja ehkä mä voin jatkaa tuosta samasta, mitä mä kysyin, että minkälaista tukea siihen on. Haluatko lyhyesti avata tätä? Joo, niin opinnäytetyö kuuluu sekä kanditutkinnon että sitten on maisteritason tutkinnon opintoihin siellä loppupäässä. Ja mä ajattelisin, että se on niinku, se voisi olla se paras paikka koko opinnoissa. Mietin, että sulle annetaan niinku reilusta aikaa, sä saat tutkia, saat paneutua johonkin aiheeseen, mikä sua kiinnostaa tosi paljon. Ja kunhan aiheen löytää, niin yleensä monella alalla on seminaarikäytäntö tai ohjaaja nimetty, kenen kanssa sitä sitten pohditaan, että se saadaan tehdyksi. Ja sitten sen lisäksi on tosissaan tällaisia, niin kuin sanotaan, että vaikka tuossa keskustakampuksella kiinni tiistaisin pyörii semmoinen get this is done koko päivän, milloin voi mennä tekemään hommia. Tai sitten jos huomaa, että se on erityisen vaikeaa, niin sitten on vielä niin kuin vähän erikoisempia ryhmiä. Tai jos on jo työelämässä osittain, niin viikonlopputapaamisia, tämmöisiä niin kuin retriittityyppisiä järjestetään. Mutta lähtökohtaisesti koko opinnoissa tulee vähän vähältä niitä taitoja, mitä siinä opinnäytetyössä tarvitaan. Et käydään akateemista kirjoittamista, opetellaan tutkimusmenetelmiä ja niin poispäin. Se ei ole mitään semmoista niinku uutta. Se jotenkin kokoaa sitä aikaisempaa. Nopeasti, meillä joudutaan kohta siirtymään ohjelmassa eteenpäin, mutta nopeasti vielä nostaisin tänne tulee kysymyksen, että minkälaista tukea on oppimisvaikeuksia? No ehkä jos lyhyesti tuohon vastaan, niin opiskelijat voi, jos on todettu oppimisvaikeus siis jo, niin voi ihan sen vaikka lausuntonsa tai asiantuntijapaperissa kanssa mennä täällä hakemaan semmoista yksilöllistä opiskelujärjestelyiden ehdotusta, johon sitten sen asiantuntijan kanssa mietitään, että mitkä asiat täällä voisi sulle auttaa. Ihan tyypillisempiä se, että on niin kuin tenttiin riittävästi aikaa. Voi tarvittaessa suorittaa vaikka tentin osasuorituksina, jos on keskittyminen vaikeaa tenttitilanteessa vaikka, niin erillinen tila sitä varten. Kaikkia semmoisia niin kuin järjestelyitä tai samoin jännittämisen takia tai ahdistuneisuuden erilaisten niin kuin vaikeuksien takia. Ja pyritään miettimään sitä, että se olisi ikään kuin tasavertaista opiskelijoille riippumatta siitä, että onko oppimisen vaikeuksia. Kiitos. Ehkä tämän voi summata, että yliopistossa on aika paljon tukea tarjolla erilaisiin opintojen aikana tuleviin kysymyksiin ja huoliin. Kiitos Simo. Kiitos. Siirrytään meidän ohjelmassa eteenpäin. Koulutustarjonnasta Tampereen yliopistossa ja päästään vähän tutustumaan siihen, että mitä kaikkea Tampereen yliopistossa on tarjolla. Meillä on täällä Lasten ja nuorten yliopiston Universityn erityisasiantuntija Tuulikki Harsia. Tähän sun osuuteen ennakkokysymyksiä oli myös tullut aika paljon. Siellä pohdittiin muun muassa sitä, että no miten sen oman alan voi löytää, että yliopistossa on ihan hirveästi kaikkea tarjolla, että mistä voi tietää, että mikä olisi se. Sitten mun mielestä on tosi hyvä kysymys, että miten voi tutustua näihin aloihin ennen kuin on niin kuin täällä sisällä, että mistä voi tietää, että minkälaista se opiskeluilla alalla on, mitä siellä opiskellaan. Ja sitten nämä Tampereen yliopiston sivuaineet oli kyllä kiinnostanut, että varmaan kuulemme sinulta kohta niistä. Ole hyvä. Kiitos Terhi ja kiva, että olette tullut niin sankoin joukoin mukaan sinne linjoille. Korkeakoulun hakeutuminen voi tosiaan olla aika jännittäväkin aihe ja teema ja siihen sisältyy just aika paljon kysymyksiä, mitä Terhikin tuossa äsken esitti ja myöskin uteliaisuutta ja se on tosi normaalia. Me aika usein myös nähdään mediassa sitä, että korkeakoulun hakeutumiseen liittyy aika paljon paineita ja just, että voi olla hankalaa löytää sitä omaa alaa. Me yliopistona ja korkeakoulusektorina halutaan olla antamassa tietoa ja rohkaisemassa tänäkin iltana, mutta ei missään tapauksessa aiheuttamassa lisää paineita. Teidän loistavia ennakkokysymyksiä mä oon halunnut myös kysyä meidän opiskelijoilta ja tässä mun esityksen matkan varrella, niin siellä on myös meidän opiskelijoiden vastauksia sitten teidän kysymyksiin. Mutta ennen kuin lähdetään tutustumaan siihen koulutustarjontaan, niin haluan muistuttaa tähän alkuun siitä, että meillä on Suomessa tosi hieno koulutusjärjestelmä, joka avaa hyvin moninaisia reittejä edetä sillä omalla koulutuspolullaan.
Ja esimerkiksi tähän korkeakouluun hakeutumista tarkoittaa sitä, että on sitten vaikka suorittanut ylioppilastutkinnon tai ammatillisen tutkinnon, niin kaikki reitit on mahdollisia ihan vaikka tuonne ylimpään tohtorin tutkintoon asti. Et ei kannata liikaa ehkä pelätä tai miettiä sitä, että tekisi vääriä valintoja tai että pitäisi jotenkin hirveän suoraviivaisesti mennä tätä meidän järjestelmää, vaan kaikki reitit ja valinnat on ihan yhtä arvokkaita. Haluan myös muistuttaa siitä, että myös ammatillisesta koulutuksesta voi hakea yliopistoon tai esimerkiksi ammattikorkeakoulun jälkeen voi myöskin hakea yliopistoon. Tässä mun puheenvuoron jälkeen meidän hakijapalveluista Meeri ja Matti tulee sitten enemmän niistä hakuväylistä puhumaan, mutta halusin tässä kohtaa jo sitä muistuttaa ja myös meidän opiskelijat halus muistuttaa siitä, että aina välttämättä meidän opiskelijat täällä yliopistossakaan ei välttämättä tiedä siitä, että mikä se oma ala on, vaan se saattaa hahmottua vasta siinä omien opintojen aikana ja ei kannata liikaa ottaa siitä paineita. No tosiaan, niin kuin tuossa mainittiin, niin meillä on aika kattava opintotarjonta täällä Tampereella ja toki ylipäätään korkeakoulusektorilla. Ja Tampereella me uskotaan siihen, että sellainen uteliaisuus ja rohkeus oppia niin vie pitkälle. Ja meillä voi rakentaa sitä omia kiinnostuksia, omia tavoitteita ja myös tulevaisuuden niitä osaamistarpeita vastaavan tutkinnon. Halusin myös meidän opiskelijoilta kysyä sitä, mikä heidän mielestä yliopistossa on parasta. Ja oli mahtava huomata, että sieltä löytyi niihin opintoihin liittyviä asioita, uuden oppimista, tietoa, sitä itsenäisyyttä, mistä Simokin tuossa aiemmin puhui, ja myöskin tunnetta siitä, että tekee ja opiskelee jotain merkityksellistä. Mutta opiskeluun ja opiskeluaikaan liittyy myös paljon muuta. Siihen liittyy ystäviä, kavereita, erilaisia tapahtumia ja myös haalarit, jotka meidän opiskelijat täällä sitten opintojen aikana saa. Ja oli mahtava huomata, että myös meidät henkilökunta oli parhaana juttuna yliopistosta mainittu. Lisäksi opiskelijat nosti tämän sivuaineoikeutta, jolla viitataan siis tuohon vapaasti valittaviin opintoihin. Eli Tampereella on mahdollista valita opintoja eri aloilta, eli vaikka tulee johonkin tiettyyn tutkinto-ohjelmaan opiskelemaan, niin sen lisäksi voi sitten valita vapaasti valittavia opintoja myös muista tutkinto-ohjelmista ja sitä kautta rakentaa just sitä yksilöllistä ja oman näköistä tutkintoa. Lisäksi meillä on täällä Tampereella korkeakouluyhteisö, eli yhdessä Tampereen ammattikorkeakoulun kanssa on myös mahdollista valita opintoja ja myöskin toisinpäin. Eli jos opiskelee vaikka Tampereen ammattikorkeakoulussa tai poliisiammattikorkeakoulussa, niin on mahdollista sitten valita opintoja myös meiltä yliopiston puolelta. No, me ollaan tosiaan monitieteinen yliopisto ja se tarkoittaa sitä, että meillä on aika montaa eri tieteenalaa täällä Tampereella. Ja tässä näkyykin meidän suomen- ja englanninkieliset kandi-maisterikoulutukset. Meillä on yli 23 000 opiskelijaa täällä, yli 4 000 työntekijää yli 80 maasta, eli olemme myös aika kansainvälinen yhteisö. Ei kannata kuitenkaan säikähtää tuota määrää. Me ei olla kaikki yli 20 000 ihmistä täällä samassa paikassa samaan aikaan, vaan esimerkiksi täällä Tampereella meillä on 3 eri kampusta, jossa se meidän opetus sitten tapahtuu, mistä on ne oppimisen tilat, erilaiset laboratoriot ja auditoriot ja niin edelleen. Lisäksi me järjestetään opetusta myös yliopistokeskuksissa Porissa ja Seinäjoella. Ennakkokysymyksenä oli tullut siitä, että onko meillä verkko-opetusta vai lähiopetusta, ja Tampereen yliopistossa kaikki kandi-maisterikoulutukset niin ovat lähitoteutuksia. Toki yksittäisiä opintojaksoja voi olla verkko-opintoina, mutta muutoin niin opetus järjestetään paikan päällä täällä Tampereella tai tosiaan sitten näissä yliopistokeskuksissa. Teiltä tuli myös paljon ihan spesifejä alakohtaisia kysymyksiä esimerkiksi lääketieteen opiskeluun tai jos on esimerkiksi kiinnostunut biologiasta, niin mitä kannattaisi opiskella. Valitettavasti ajanpuutteesta johtuen niin en kerkeä tässä kohtaa meneen hirveän alakohtaisiin kysymyksiin, mutta me vastataan sitten siinä meidän jälkiuutisoinnissa myös niihin kysymyksiin. No miten sitten tuohon isoon listaan erilaisia koulutuksia, niin miten niihin voi tutustua ennen sitä hakeutumista?
Ensinnäkin haluan ehkä nostaa sen esiin, että se tutustuminen vaatii oma-aloitteisuutta ja aikaa, ja tätä myös meidän opiskelijat halusivat painottaa, kun heiltä kysyin vinkkejä tähän. Eli sille pitää varata aikaa. Ensin kannattaa aloittaa, että tutustuu laajasti ja ennakkoluulottomasti erilaisiin aloihin. Opintopolku.fi ja korkeakoulujen omat verkkosivut on tähän hyviä lähteitä, eli sieltä löytyy jokaisesta noista edellä mainitustakin koulutuksesta omat sivut, missä on sitten tarkempaa tietoa, että no, mitä sinne logopedian opintoihin kuuluu ja niin edelleen. Kannattaa pohtia niitä omia kiinnostuksen kohteita, tutustua erilaisiin työtehtäviin ja erityisesti vanhemmille vinkkeinä, että puhukaa siitä, että minkälaista työtä te teette, mitä te olette ehkä itse opiskellut, tai jos on mahdollista vaikka ottaa joskus tutustua sinne omalle työpaikalle siihen työn arkeen ja minkälaisia erilaisia työtehtäviä on, niin se on tosi arvokasta. Lisäksi vinkkinä myös töissä.fi-sivusto, jossa korkeakoulutetut on jättänyt tietoja siitä, että mihin eri tutkinnoilla minkälaisiin työtehtäviin on työllistytty. Halutaan myös kannustaa siihen, että valittaisiin se opiskelupaikkakunta ja koulutusala rohkeasti. Suomessa on tosi paljon hienoja korkeakoulupaikkakuntia myös meidän Tampereen lisäksi, josta valita ja hyvän koulutuksen, hyvän tutkinnon saa mistä tahansa kyllä korkeakoulusta Suomessa. Eli olkaa rohkeita sen myös suhteen, että mihin päätätte lähteä. Tämä on myös hyvä elämänvaihe lähteä ehkä jollekin toiselle paikkakunnalle. No sitten kakkoskohtana syvennys sinne opiskelun arkeen, eli meidän korkeakoulujen opetussuunnitelmat, eli ihan jokaisen tutkinnon ne opintojaksokohtaiset tiedot on julkista tietoa. Eli voi mennä ihan tutkimaan sitä, että mitä eri tutkinto-ohjelmiin kuuluu ja sitä kautta päästä vähän syvemmälle siihen, että mitä ihan opintojaksotasolla siellä koulutuksissa opiskellaan. Kannustan myös kysyä kysymyksiä. Kannustan kysymään tänä iltana meiltä kysymyksiä ja kannustan myös, että aina kun kohtaatte korkeakouluopiskelijoita, teidän opettajia siellä omissa ehkä oppilaitoksissa, opinto-ohjaajia, niin kysykää niitä kysymyksiä, koska ne yleensä avaa sellaista tietoa, mitä ei pystytä verkkosivuilla tuomaan esille. Kannustetaan siihen, että lähtekää erilaisille vierailuille. Korkeakoulut järjestää paljon erilaisia tapahtumia ja muita vierailumahdollisuuksia kampukselle, kuten myös me Tampereen yliopistossa. Ihan vuoden ympäri. Lisäksi meiltä voi pyytää myös vierailijoita sinne omille oppitunneilleen, eli opoille ja opettajille tästä vinkkiä, toki myös teille nuorille, niin voitte vinkata sinne omalle opettajalle, että haluaisitte vaikka meiltä Tampereen yliopistosta kutsua jonkun sinne teille käymään ja kertomaan lisää. Korkeakoulut on tuottanut myös tosi paljon erilaisia tutustumisopintoja tai tutustumiskursseja, kummillakin hakusanoilla löytyy, jos etsitte vaikka Googlesta. Ja niihin kannattaa ehdottomasti siinä vaiheessa, jos on vaikka joku ala jo tarkentunut, niin käydä tutustumassa ja ehkä suorittamassakin joku opintojakso ennen sitä hakeutumista. Vähintään käydä kurkkaamassa. Ne ja myös muu avoimen yliopiston koulutustarjonta on tosi hyviä vinkkejä myös siinä tapauksessa, jos sitä opiskelupaikkaa ei sitten vaikka tuu heti ensimmäisellä yrittämällä tai jostain muusta syystä vaikka haluaa viettää välivuotta, niin korkeakoulutasoisia opintoja voi opiskella kyllä välivuoden aikanakin. Tutustumisopinnot on lähtökohtaisesti aina myös maksuttomia, eli niitä voi ihan veloituksetta suorittaa. Sitten neloskohtana hyödynnä tarinoita ja tukea, eli esimerkiksi Tampereen yliopiston YouTube-kanavasta löytyy erilaisia koulutusten esittelyvideoita, jossa kerrotaan sitten tarkemmin ja vastataan myös niihin ihan koulutusalakohtaisiin tietoihin niistä eri aloista. Muutenkin erilaiset sosiaalisen median kanavat niin kannattaa hyödyntää. Meidän esimerkiksi opiskelijat tuottaa paljon sisältöä Instagramiin siitä omasta arjestaan ja vähän tämmöisiä My Day-tyyppisiä sisältöjä. Eli tutustumisen mahdollisuuksia ja erilaisia tapoja on tosi paljon, mutta se vaatii myös omaa aktiivisuutta sitten tarttua niihin. Sitten kun on sen tutustumisen tehnyt, se oma ala alkaa sieltä löytymään, niin sitten on aika tutustua niihin valintaperusteisiin, josta kohta Meeri-Matti kertoo sitten enemmän lisää.
Tässä on vielä koottuna muutamia meidän terveisiä opiskelijalähettiläältä. He halusivat kovasti lähettää teille tsemppiä ja terveisiä ja ehkä huojennustakin siitä, että ei tarvitse jännittää. Meillä on täällä mahtava yhteisö ja jokainen löytää täältä varmastikin omanlaisensa paikan. Vanhemmille haluaisin myös sanoa sitä kannustusta ja muille läheisille, että on tosi tärkeää, että me aikuiset tunnistetaan meidän vastuu siitä, miten me esimerkiksi puhutaan tulevaisuudesta ja maailmasta, etenkin kun eletään välillä tämmöisiä vähän epävakaampia aikoja. Ja muutenkin se, että nuoruuteen kuuluu se, että voi epäonnistua, voi kokeilla, voi haahuilla ja se ei ole epäonnistumista ja se on tosi ok ja sitä myös meidän opiskelijat halusi teille terveisinä lähettää. Mä jätän hetkeksi aikaa nämä tähän ja käännyn tässä kohtaa Terhin puoleen, että onkohan mulle tullut kysymyksiä. Kiitos. Tässä kohti meidän täytyy mennä ohjelmassa sitten jo eteenpäin. Kiitos Tuulikki. Siirrytään seuraavaan ohjelmaosioon. Sitten päästään kuulemaan siitä, että miten yliopistoon haetaan. Meillä on täällä palvelupäällikkö Meeri Oikemus ja erityisasiantuntija Matti Kettunen kertomassa meille yliopistoon hakemisesta. Ja voin sanoa, että jos kaikki osa-alueisiin tuli paljon kysymyksiä, niin teille oli kyllä paljon kysymyksiä. Että haku- ja valintaprosessi kiinnostaa tosi paljon, samoin uudet valintakokeet, tämä pisteytyskäytäntö, todistusvalinta ja minkälaisia eri vaihtoehtoja on siihen, että voi päästä yliopistoon. Niin mä tiedän, tässä on aika monta kysymystä, niin päästän teidät heti ääneen ja vastaamaan näihin. Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Tervetuloa meidänkin puolesta. Ollaan Matin kanssa Tampereen yliopiston edustajia, mutta tässä meidän esityksessä on paljon sellaista sisältöä, mikä pätee ihan yleisesti yliopistoon hakemisessa. Eli vaikka ei nyt olisikaan sitten mahdollisesti Tampereen yliopistoon hakemisessa, niin paljon on semmoista asiaa, mihinkä tulee vastauksia tässä ihan yleisellä tasolla, mutta meillä varmaan nyt Matti aloittaa sitten kertomaan yleisesti hakemisesta ja todistusvalinnasta. Joo, Terve vaan. Elikkä siinä kohtaa, kun yliopisto on hakemassa tai hakeminen kiinnostaa, niin ensin on hyvä kerrata, että mistä löytyy infoa, mitkä on hyödyllisiä verkkosivuja. Toki yliopistojen omat verkkosivut on hyviä, mutta ne mitä väistämättä tuossa prosessissa sitten tarvii on tietenkin opintopolku, mikä on monille varmasti tuttu, jos on esimerkiksi lukioon hakenut. Opintopolussa siis on kaikkien näiden hakukohteiden valintakriteerit ja sieltä täytetään sitten se hakulomake sitten, kun sen aika on, eli sitä kautta haetaan. Sieltä opintopolusta on sitten monesti ohjattu tuonne yliopistovalinnat.fi-nimiselle sivustolle, mikä on yliopistojen yhteinen sivu, missä on sitten muun muassa näistä todistusvalinnan pisteytyksistä ja valintakokeista paljon informaatiota. Niin nämä molemmat on semmoisia, missä tulee varmasti vierailtua ja molemmista löytyy olennaista infoa. No sitten siellä opintopolussa, missä siis haetaan, niin siellä on monia eri hakuja ja niitä järjestetään vähän eri aikoina. Niitä voi siellä tulla vastaan. Nyt me tässä halutaan nostaa esille nimenomaan ne, mitkä on olennaisia silloin, kun ollaan sieltä toiselta asteelta hakemassa, eli siis lukiosta tai ammatillisesta opetuksesta. Ja se ehkä olennaisin on toi korkeakoulujen kevään toinen yhteishaku, mikä järjestetään aina maaliskuussa. Siellä on suomen- ja ruotsinkielinen koulutustarjonta haettavana niin yliopistoista kuin ammattikorkeakouluista. Eli siellä se on oikeastaan se kaikista kattavin ja olennaisin haku. Siinä kannattaa huomata, että ne hakukohteet tai hakutoiveet niin täytyy siellä hakulomakkeella laittaa mieluisuusjärjestykseen eli priorisoida. Niitä voi laittaa siellä maksimissaan 6 kappaletta ja se toimii sitten niin, että se opintopolku sitten katsoo, että riittääkö siihen ylimpään hakutoiveeseen valintapisteet ja jos ei riitä, niin sitten katsotaan riittääkö seuraavaan ja sitten ne alemmat hakutoiveet peruuntuu. Eli jos esimerkiksi kakkostoiveille tulee hyväksytyksi, niin niihin alempiin ei sitten enää voi päästä. Eli se kannattaa sitten siinä hakuvaiheessa miettiä, että mihin mieluiten haluaa ja laittaa sen sitten ykköseksi. Siitä ei mitään lisäpisteitä saa siitä ykkösprioriteetista, mutta se toki vaikuttaa sitten siihen, että mistä sulle sitä paikkaa tarjotaan. No
sitten jos kiinnostaa englanninkielinen koulutus tai haluaa tuonne taidealoille, esimerkiksi vaikkapa näyttelijän työ kiinnostaa, niin niihin haetaan sitten vähän aikaisemmin, eli tammikuussa tuossa korkeakoulujen ensimmäisessä yhteishaussa. Voi hakea myös näissä molemmissa, mutta tietysti vain yhden paikan voi sitten ottaa vastaan. Myös monia muunlaisia hakuja siellä opintopolussa näkyy, mutta nämä on ehkä ne olennaisimmat, mitkä todennäköisesti useampia teistä sitten koskettaa. No, kun hakuja on monia, niin myös näitä valintatapoja on monia, eli millä tavalla sitten ja millä perusteella voi tulla valituksi opiskelijaksi. Ne kaikista olennaisimmat ja suurimmat valintatavat, kun puhutaan sieltä toiselta asteelta siirtymisestä, niin on todistusvalinta ja valintakoevalinta. Kaikista eniten opiskelijoita valitaan nimenomaan tuolla todistusvalinnalla. Se osuus vähän vaihtelee, mutta se on joka tapauksessa vähän yli puolet opiskelijoista. Näiden todistus- ja valintakoevalinnan lisäksi sitten joillain aloilla voi olla käytössä esimerkiksi tämmöisiä soveltuvuuskokeita, kuten vaikkapa opettajan koulutuksessa on, tai sitten arkkitehtuurissa nyt yksi esimerkki, niin siellä on käytössä sitten tällaisia piirustus- ja suunnittelukokeita muun muassa, mutta pääasiassa se on tämä todistus- ja valintakoevalinta, millä tuo valinta tehdään. Osa näistä opiskelupaikoista on varattu niin sanotuille ensikertalaisille hakijoille, ja se ensikertalaisuus siis meinaa sitä, että ei ole vielä suorittanut yliopisto- tai ammattikorkeakoulututkintoa Suomessa, eikä ole myöskään ottanut vastaan opiskelupaikkaa yliopistosta tai ammattikorkeakoulusta ainakaan vuoden 2014 jälkeen. Eli käytännössä, jos nyt lukiosta esimerkiksi on hakemassa, niin on automaattisesti oikeastaan ensikertalainen, koska tuskin siinä on vielä ehtinyt tutkintoa esimerkiksi suorittaa yliopistosta tai ammattikorkeakoulusta. Niille ensikertalaisille varataan tietty osuus, mutta se ei tarkoita, etteikö myös muut voisi tulla hyväksytyksi. Eli siinä pieni painotus toki on ja se aloittaa vaihtelee, mutta myös muut kuin ensikertalaiset voi kyllä ihan hyvin päästä opiskelijaksi. Näiden todistus- ja valintakoevalinnan lisäksi sitten pienempiä määriä opiskelijoita valitaan myös muunlaisilla valintatavoilla. Tuosta nyt voi nostaa tuon avoimen yliopiston väylän, eli tarkoittaa, että avoimessa yliopistossa on suorittanut määriteltyjä opintojaksoja ja sitten niiden perusteella voi hakea opiskelijaksi. Se ei välttämättä ole kauhean relevantti, jos nyt on vasta lukio-opintoja suorittamassa, mutta se on hyvä tiedostaa siinä mielessä, että jos ei muutoin opiskelijaksi pääse, niin sitten voi vaikkapa käyttää sen niin sanotun välivuoden suorittamalla avoimen opintoja ja sitten seuraavana vuonna niiden perusteella myös hakea opiskelijaksi. Nyt katsotaan vähän tarkemmin sitten sitä todistusvalintaa ja valintakoevalintaa, että mitä ne tarkoittaa ja mitä ne pitää sisällään. Se todistusvalinta siis yliopistoissa tarkoittaa sitä, että tehdään ylioppilastutkintotodistuksen perusteella valintaa. Ammattikorkeakouluissa on myös ammatillisen tutkinnon todistusvalintaa, mutta yliopistoissa sellaista ei ole. Tuossa siis huomioidaan suomalainen ylioppilastutkinto ja lisäksi noita niin sanottuja kansainvälisiä ylioppilastutkintoja, kuten vaikka IB-tutkinto, niin nämä on kaikki mukana siinä todistusvalinnassa. Todistusvalinnassa annetaan siis pisteitä niistä ylioppilastutkintotodistuksen arvosanoista, eli ei lukion kurssien arvosanoista, vaan nimenomaan niistä YO-tutkinnon arvosanoista. Ja on käytössä yliopistoilla sitten tämmöisiä erilaisia pisteytysmalleja, minkä mukaan ne ylioppilastutkinnon arvosanat sitten pisteytetään. Katsotaan niitä tuossa tarkemmin. Yleensä tämä todistusvalinta on sellainen, että siinä voi tulla sekä näitä ensikertalaisia että myös ei-ensikertalaisia valituksi, mutta on joitain hakukohteita, missä tämä todistusvalinta on sitten kokonaan varattu ensikertalaisille, jolloin ne muut kuin ensikertalaiset sitten lähinnä tulee sieltä valintakoevalinnan kautta. Todistusvalinnan tulokset julkaistaan aina ennen valintakokeita, eli käytännössä kun ne kevään YO-tulokset tulee noin toukokuun puolivälissä, niin sen jälkeen nämä todistusvalinnat ripeästi tehdään ja julkaistaan ne tulokset ennen kuin sitten toukokuun lopussa käynnistyy valintakokeet. Näistä todistuspisteytyksistä on voinut ehkä huomata keskustelua tuolla mediassakin.
nyt nykyinen pisteytys on ollut 5 vuotta käytössä, mutta se muuttuu ensi keväänä. Eli ensi keväänä tulee käyttöön uudet pisteytykset, mitkä on yksinkertaisempia vähän kuin nämä nykyiset, ja näitä erilaisia pisteytysmalleja on vähemmän, ja ne on nyt vähän ehkä helpompi toivon mukaan hahmottaa kuin mitä nämä nykyiset pisteytykset on ollut. Näitä erilaisia pisteytystaulukoita tai pisteytysmalleja on 11, mutta niissä on siltikin paljon yhtäläisyyksiä keskenään. 5 YO-ainetta pisteytetään, pois lukien tuossa lääketieteellisten alojen käyttämässä taulukossa sitten on 6 ainetta, mutta muutoin se on aina 5. Se, että mistä YO-aineista saa pisteitä, niin se vaihtelee taulukoittain. Ainoastaan äidinkieli on semmoinen, että se on joka ikisessä taulukossa pisteytettävä aine, mikä on loogista, koska se on pakollinen aine myös siellä YO-tutkinnossa. Äidinkieli ja oikeastaan kaikki muutkin kielet pisteytetään samalla logiikalla eri taulukossa. Eli äidinkielestä saa kaikissa taulukoissa saman verran pisteitä ja esimerkiksi pitkästä kielestä saa sitten tietyn määrän pisteitä jokaisessa taulukossa. Ellei sitten hae nimenomaan lukemaan jotakin tällaista kieltä, niin silloin niissä voi olla poikkeuksia. Äidinkieli on muutenkin se aine, mistä saa kaikista eniten pisteitä lähestulkoon aina. 3 semmoista taulukkoa on, missä sitten pitkä matikka on vieläkin painavampi, eli siitä saa sitten vielä vähän enemmän pisteitä, mutta yleensä se on äidinkieli, josta saa eniten. Eli nuo kielet menee yleensä samalla logiikalla, mutta sitten matematiikka ja ainereaalit on se, mistä sitä variaatiota tulee, eli riippuu sitten vähän siitä haettavasta alasta. Tuolla matemaattis-luonnontieteellisillä aloilla, lääketieteessä, tekniikassa, niin siellä sitten monesti matematiikkaa ja varsinkin noita fysiikkaa, kemiaa, biologiaa, niin voidaan painottaa vähän enemmän. Nämä löytyy kaikki tuolta yliopistovalinnat-sivustolta nämä pisteytykset ja sieltä näkee myös sitten tarkemmin, että mikä ala tai mikä yksittäinen hakukohde käyttää mitäkin pisteytystä. Todistusvalinnassa voi olla sitten käytössä niin sanottuja kynnysehtoja. Se kynnysehto siis tarkoittaa, että tietystä YO-kokeesta täytyy olla tietty arvosana, jotta voi tulla siinä todistusvalinnassa huomioiduksi. Esimerkki kynnysehdosta voisi olla vaikkapa, että äidinkieli pitää olla suoritettu vähintään arvosanalla C, muuten ei voi tulla todistusvalinnalla valituksi. Näitä kynnysehtoja on erilaisia ja riippuu vähän alasta, mutta kaikilla aloilla niitä ei ole välttämättä lainkaan käytössä. Eli tuolta yliopistovalinnat-sivustolta voi tarkastaa, että onko joku tämmöinen kynnysehto vai ei. Vielä harvinaisempaa on se, että siellä saattaa olla sitten joissain hakukohteissa määritelty tämmöinen vähimmäispistemäärä, eli tietty pistemäärä, mikä pitäisi saavuttaa niistä todistuspisteistä, jotta voi tulla huomioiduksi. Se selvii sitten hakukohteen valintaperusteista, jos semmoinen on, mutta niitä ei siellä todennäköisesti kauhean monessa hakukohteessa ole. Se, että täyttää tämmöisen kynnysehdon tai vähimmäispistemäärän, niin se ei tarkoita siis, että suoraan tulee valituksi, vaan se ainoastaan tarkoittaa, että on mukana siinä todistusvalinnassa. Se itse valinta tehdään todistuspisteiden mukaan paremmuusjärjestyksessä. Voitte kuitenkin törmätä tällaiseen niin sanottuun suoravalintaan, ja se tarkoittaa sitten nimenomaan sitä, että esimerkiksi jos tietystä YO-kokeesta saa arvosanan eksimia, niin silloin kaikki tällaiset hyväksytään suoraan opiskelijaksi. Tämmöisiä on jonkun verran, mutta Tampereen yliopistossa matematiikan hakukohde taitaa olla ainut, jossa tällaista suoravalintaa on. Mutta muutoin se on niin sanotusti tuo normaali todistusvalinta. Siinä todistusvalinta pähkinänkuoressa ja nyt kapulan ojennan Meerille ja mennään valintakoevalintaan. Joo, keväällä 2025, eli viime keväänä otettiin tosiaan nämä kansalliset yliopistojen valintakokeet käyttöön, ja se käytännössä tarkoitti sitä, että 9 valintakoetta korvasi noin 120 yliopistosektorin aiemmin järjestämää koetta, eli aika merkittävä muutos valintakokeissa. Tämän uudistuksen tavoitteena oli paremmin mahdollistaa hakijan hakeminen kaikille häntä kiinnostaville aloille ja samalla myös helpottaa sitä valintakokeisiin osallistumista. Nämä kansalliset valintakokeet mittaa ensisijaisesti geneerisiä valmiuksia kokeen alojen kontekstissa.
kokemukset tästä ensimmäisestä hakukierroksesta oli positiivisia, eli vaikuttaa siltä, että hakijoilla on ollut aiempaa paremmat mahdollisuudet hakea niille kaikille häntä kiinnostaville aloille, ja kokeiden osallistumisaktiivisuuskin näyttää niin kuin ensimmäisten analyysien perusteella, että se on noussut erityisesti niillä aloilla, missä aiemmin on järjestetty yliopistojen omia valintakokeita. Tässä on nyt sitten kuva näistä valintakokeista tai siitä, että mille koulutusaloille kullakin valintakokeella voi hakea. Tämä on yleisluontoinen tämä kuva, mutta siitä nyt ehkä vähän hahmottaa, että mitkä alat käyttää mitäkin valintakoetta. Kannattaa sieltä hakukohteen valintaperusteista tarkistaa, että mitä valintakoetta hakukohde käyttää. Tuossa sivussa, ja mitä Mattikin tuossa jo sivusi tuossa omassa puheenvuorossaan, niin näiden kansallisten valintakokeiden lisäksi on myös muita valintakokeita. Arkkitehtuurissa on tosiaan nämä piirustus- ja suunnittelukokeet. Esimerkiksi kasvatusalalla opettajakoulutuksessa on soveltuvuuskokeita. Taidealoilla on valintakokeet, maanpuolustuskorkeakoululla on omat valintakokeet ja sitten on tämmöisiä mahdollisesti yksittäisiä hakukohteita, yliopistojen hakukohteita, joissa on omat kokeet. Nyt Tampereen yliopiston osalta huomautan kuitenkin, että tuossa logopedia-alana käyttää valintakoetta D, mutta Tampereen yliopiston hakukohde, logopedia-hakukohde ei ensi keväänä käytä valintakoetta D, ja sama homma on myös yhteiskuntatutkimuksen hakukohteessa, siis tämä Tampereen yliopiston yhteiskuntatutkimuksen hakukohde ei käytä valintakoetta G, vaikka yhteiskuntatieteet sitä alana käyttää. Näissä kummassakin Tampereen yliopiston hakukohteessa on valintakokeiden tilalla näyttöreitti, mikä on siis avoimen yliopiston kautta suoritettava opintojakso, jonka perusteella sitten voi tulla valituksi. Sitten tässä on aikataulu kevään valintakokeista, ensi kevään valintakokeista. Valintakokeet alkaa tosiaan 25. päivä toukokuuta. Meillä on silloin 2 valintakoetta. Tuossa lukee, että todistusvalinnat julkaistaan viimeistään tuolloin 25. päivä, mutta kuten tuossa Matti aiemmin totesi, niin kyllä ne ennen valintakokeita julkaistaan. Nämä tulokset, että esimerkiksi E- ja B-kokeen osalta, niin ne on kyllä silloin edellisellä viikolla varmastikin tulokset julkaistu, että tietää ennen näitä valintakokeita sen todistusvalinnan tilanteen. Tämän ekan valintakoepäivän jälkeen yliopistojen valintakokeissa on pieni tauko, eli siinä järjestetään AMK-valintakoetta, ja sitten kesäkuun eka viikko maanantaista perjantaihin onkin sitten joka päivälle 1 tai 2 koetta. Tuossa on maininta ennakkomateriaalin julkaisusta 1. päivä kesäkuuta, niin se koskee muutamia valintakokeita ja niistä kerron sitten tuossa vähän myöhemmin. Sitten kokonaisuudessaan opiskelijavalinnan tulokset, eli koskee nyt tätä valintakoevalintaa, niin ne julkaistaan viimeistään 2. päivä helmikuuta kuin heinäkuuta. Tässä on nyt sitten koottu, että millä paikkakunnilla valintakokeita voi suorittaa. Eli se oli tämän uudistuksen yksi tavoite myös, että ei tarvitsisi enää matkustaa niin pitkiä matkoja eri paikkakunnille tekemään valintakoetta. Ja nämä kaikki valintakokeet, meillä on siis 9 paikkakuntaa, jossa voi kaikki valintakokeet suorittaa, ja Tampere on yksi niistä. Eli vaikka jos on nyt esimerkiksi Tampereelta ja ei olisi vaikka hakemassa Tampereen yliopistoon, niin silti valintakokeen voi Tampereella käydä tekemässä. Eli se ei ole sinänsä sidonnainen siihen, että minkä yliopiston hakukohteisiin on hakemassa. Mutta kuten tuosta näkyy, niin tosi joustavasti pystyy eri paikkakunnilla näitä kokeita suorittamaan. Nämä kansalliset valintakokeet on digitaalisia ja ne järjestetään valintakoepalvelussa. Tämä on sama järjestelmä, mitä AMK-sektori käyttää, eli AMK-valintakoe järjestetään samassa järjestelmässä. Hakija ilmoittaa sitovasti yhteishaun lomakkeella, siinä hakulomakkeella, millä koepaikkakunnalla osallistuu valintakokeeseen. Ja nämä kokeet on mahdollista tehdä joko suomeksi tai ruotsiksi, ja se kokeen kieli valitaan kokeen alussa siellä koejärjestelmässä.
Hakija suorittaa valintakokeen omalla tietokoneellaan. Sitä ei voi siis tehdä tabletilla tai puhelimella. Ja tässä kohtaa on ehkä hyvä mainita, että lukioista kun on opiskelijoilla yleensä tietokoneet sieltä oppilaitoksen puolesta, niin ne laitteet yleensä pitää palauttaa ennen näitä yliopistojen valintakokeita, eli se on hyvä huomioida. Eli todennäköisesti sen on joutunut sit palauttaa jo ennen kuin näihin yliopistojen valintakokeisiin osallistuu, mutta tietysti sit se, että opiskelun aikana tietokonetta varmastikin tarvitsee, että se nyt ei, se on varmasti semmoinen hankinta, mikä voi olla hyvin todennäköisesti edessä sit joka tapauksessa. Näistä lukioiden laitteista niin keskustellaan ja niiden palauttamisesta sitä käydään varmastikin läpi noissa lukioiden vanhempainilloissa, mutta jos ei käydä, niin sitten kannattaa kyllä siitä sitten kysyä. Yksi tärkeä pointti on, että valmistelee sen tietokoneen, jolla valintakoetta me aikoo suorittaa, niin näiden yliopistovalinnat-sivuston ohjeiden mukaisesti. Siellä on aika pitkäkin lista asioita, mitä on hyvä tarkistaa ja katsoa sieltä koneelta. Ja tämä on kyllä silleen tosi tärkeää, että tämän tekee, niin sitten on yksi asia vähemmän huolehdittavana siinä koepäivänä. Ja tietysti tarkoitus on, että se koe sujuisi sit mahdollisimman hyvin koetilanne. Hakija saa tekstiviestillä ja sähköpostilla noin viikko ennen valintakoetta tunnisteen, jossa siis kerrotaan valintakokeen aika ja tarkka paikka. Eli se osoite, minne pitää valintakoepäivänä mennä. Tämän tunnisteen löytää myös oma opintopolusta, eli sen pystyy sinne kirjautumalla käydä tarkistamassa. Ohjeet digitaaliseen valintakokeeseen osallistumisesta julkaistaan 10.3. mennessä. Eli silloin viimeistään on kaikki ohjeet siellä sitten saatavilla. Nostin tuohon kalvolle vielä aika niin kuin muutaman todella tärkeän asian, mitä pitää silloin valintakoepäivänä muistaa. Eli pitää ehdottomasti olla ajoissa siellä valintakoepaikalla ja pitää olla se kannettava tietokone ja henkilöllisyystodistus mukana. Eli myöhässä tulleita ei voida ottaa valintakokeeseen, eikä myöskään hakijoita, joilla ei ole kannettavaa tietokonetta tai henkilöllisyystodistusta. Ja ehkä tässä, jos on sitten niin kuin toiselle paikkakunnalle menossa sitä koetta suorittamaan, niin on hyvä niissä aikatauluissa huomioida sit se juurikin, että siellä pitää sitten olla ajoissa paikan päällä. Tässä on valintakokeiden rakenteesta sitten asiaa. Kaikissa valintakokeissa on yhteinen osio ja sitten 0-3 eriytyvää osiota. Poikkeuksen tähän tekee i-koe ja tuosta kuvastakin näkee, että siellä on noita kielten eriytyviä osioita. Eli kun kielet käyttää tuota koetta, niin siellä on ollut tarpeen sitten olla näitä eri kielille eriytyviä osioita, niin sen vuoksi siellä on noin monta niitä. Mutta lähtökohtaisesti on muutamia eriytyviä osioita enintään. Valintakokeessa E ja F ei ole ollenkaan noita eriytyviä osioita, eli siellä kaikki hakijat tekee tuon yhteisen osion. Ja sitten semmoisia huomioita, että se yhteinen osio tulee suorittaa ennen eriytyviä osioita, eli kaikki hakijat aloittaa siitä yhteisestä osiosta ja sen jälkeen mahdolliset eriytyvät osiot voi sitten suorittaa haluamassaan järjestyksessä. Hakijalle avautuu siellä koejärjestelmässä vain ne osiot, mitkä hänen tulee suorittaa sen hakukohteen perusteella. Ja sitten semmoinen huomio vielä, että se jokainen avattu osio pitää kerralla suorittaa loppuun ja sitä niin kuin ei voi sitten enää palata siihen avattuun osioon. Eli ei voi käydä silleen katsomassa niitä osioita ja sitten vasta ajatella, että minkä tekee ekana, vaan se pitää kerralla sitten, kun sen avaa sen osion, niin suorittaa. Tuossa on vielä linkit jokaisen valintakokeen omalle sivulle, eli jokaisesta valintakokeesta on oma sivunsa. Ne on siellä Yliopistovalinnat-sivustolla ja sieltä löytyy tarkemmat kuvaukset näistä valintakokeiden rakenteista, sisällöistä ja kannattaa käydä sieltä siis katsomassa.
tietoa. Sieltä löytyy myös itse asiassa listaukset niistä hakukohteista, jotka käyttää näitä tiettyjä valintakokeita. No sitten tässä oli tuossa aikaisemmassa tai yliopisto-opiskeluosiossa juteltiin yksilöllisistä järjestelyistä, niin myös valintakokeissa on yksilöllisiä järjestelyjä, eli hakija voi hakea yksilöllisiä käytännön järjestelyitä valintakoetilanteeseen sairauden, vamman tai haitan vuoksi. Näitä järjestelyitä haetaan siitä yliopistossa, jossa suorittaa valintakokeen. Tuolla yliopistovalinnat-sivustolla on kattava sivu koskien yksilöllisiä järjestelyjä. Sieltä löytyy tietoa, miten niitä haetaan, minkälaisia lausuntoja tarvitaan ja muutenkin yleisesti kerrottu yksilöllisistä järjestelyistä. Näitä yksilöllisiä järjestelyjä pitää hakea viimeistään 31.3. mennessä ja sen jälkeen ei voi enää hakea, ellei sit ole sellainen tilanne, että se tarve näille yksilöllisille järjestelyille olisi syntynyt vasta sen hakuajan jälkeen. Tuolta yksilöllisten järjestelyiden sivulta löytyy tietoa esimerkiksi lisäaikojen pituudesta kokeissa. Se on semmoinen yleisin yksilöllinen järjestely, mitä valintakokeisiin myönnetään, niin siellä on esimerkiksi kuvattu valintakokeittain, että minkälaisia lisäaikojen pituuksia näissä kokeissa voi olla. Sitten vielä lopuksi, että mitenkä voi valmistautua näihin kokeisiin. Nyt me ollaan sinänsä hyvässä tilanteessa, että nämä valintakokeet nyt pyöräytetty, niin meillä on julkaistu nämä kevään 2025 valintakoetehtävät ja niiden ratkaisut. Löytyy sieltä valintakoekohtaisilta sivuilta, eli kannattaa niitä käydä sieltä katsomassa, saa vähän kuvaa siitä, että minkä tyyppisiä tehtäviä nyt viime vuonna on ollut ja minkälaisia ratkaisuja niihin on ollut. Tärkeää on myös harjoitella sitä valintakoejärjestelmän käyttöä, eli meillä on tämmöinen testikoesivusto, jossa voi harjoitella eri tehtävätyyppeihin vastaamista, valintakoejärjestelmän laskimen tai sitten kaavaeditorin käyttöä. Laskin ja kaavaeditori ei ole kaikissa valintakokeissa käytössä, mutta jos tietää tai siis sieltä katsoo, että valintakoesivulta, että tässä kokeessa on käytössä, niin sitä kannattaa harjoitella. Tämä on myös tuo semmoista varmuutta siihen koetilanteeseen, eli kun on tehnyt sitä harjoittelua, niin sit voi ehkä tosiaan yksi asia vähemmän jännitettävää sit siinä valintakoepäivänä. Näillä valintakoekohtaisilla sivuilla on tosiaan tämmöiset valintakokeen kuvaukset. Niissä kerrotaan, mihin nämä kokeen tehtävät perustuu, millaista osaamista se koe mittaa. Siellä voi olla esimerkiksi, että se perustuu lukion oppimäärän tiettyihin sisältöihin tai sitten esimerkiksi kokeessa olevaan aineistoon. Kuten tuossa aiemmin mainitsin, niin meillä on muutamassa valintakokeessa ennakkomateriaali, eli D-kokeessa, G-kokeen oikeustieteen eriytyvässä osiossa ja I-kokeen kirjallisuuden eriytyvässä osiossa on siis ennakkomateriaali käytössä. Ja nämä julkaistaan 1. päivä kesäkuuta, mutta siinä on kellonajat on porrastettu näiden aineistojen tai materiaalien osalta, eli kannattaa käydä sieltä koekohtaisilta sivuilta tarkistamassa, että mihinkä aikaan tämä tietty materiaali julkaistaan. Ja sitten vielä semmoinen, että sitten kun tulokset on julkaistu, niin tuolta yliopistovalinnat-sivuilta löytyy sitten linkki tämmöiseen valintakoepisteet-palveluun, josta voi käydä jälkikäteen sitten katsomassa niitä omia vastauksia ja mitä pisteitä on saanut näistä vastauksista. Tässä oli kaikki valintakokeista. Nyt mulla on vielä sitten yksi slaidi hakemisesta englanninkielisiin kandidaattiohjelmiin. Meillä on Tampereen yliopistossa 6 englanninkielistä hakukohdetta. Tässä on laitettu suora linkki sivulle, missä kootusti löytää nämä hakukohteet. Tampereen yliopiston hakukohteet on ensimmäisessä yhteishaussa mukana, mutta on hyvä huomata, että kaikkien yliopistojen englanninkielisten kandiohjelmien hakukohteet ei ole mukana ekassa yhteishaussa, vaan
kun on kysymys vieraskielisestä koulutuksesta, niin yliopistot saattaa järjestää näihin myös omia erillishakuja. Eli jos on kiinnostunut jostain tietystä hakukohteesta, niin kannattaa vielä tarkistaa sieltä valintaperusteista, että missä haussa siihen haetaan. Mutta kuten tuossa sanoin, niin Tampereen yliopiston hakukohteet on kaikki mukana ekassa yhteishaussa. Valintaperusteet löytyy opintopolusta englannin kielellä. Valintatavat näihin meidän hakukohteisiin on valinta SAT-testin perusteella ja todistusvalinta. Tämä SAT-testi on kriittistä lukutaitoa, matemaattisia taitoja sekä kirjoitustaitoa mittaava tasotesti, jonka avulla arvioidaan opiskelijan kykyä menestyä yliopisto-opinnoissa. Tällä hetkellä on kuitenkin sellainen tilanne, että jos ei sitä SAT-testiä ole vielä suorittanut, niin tämän syksyn osalta ei ole kyllä enää tässä Suomen testipaikalla eikä lähialueella sitä enää mahdollista suorittaa. Eli tietyllä lailla se on nyt tältä syksyltä ainakin Suomen, Ruotsin ja Viron koepaikat on täynnä, mutta näihin voi tosiaan hakea myös todistusvalinnalla. Ja yliopistovalinnat-sivuilta löytyy tietoa tästä todistusvalinnasta. Se siis toimii samoin periaattein kuin suomenkielisten tai suomen- ja ruotsinkielisten koulutusten todistusvalinta. Sen vielä mainitsen, että englanninkielisissä koulutuksissa on lukuvuosimaksut. Ne on siis EU-ETA-alueen ulkopuolelta tuleville tutkinto-opiskelijoille. Ja ollaan tähän materiaaliin lisätty linkki, mistä löytyy lisätietoa näistä lukuvuosimaksuista, mutta se ei tietysti nyt koske suomalaisia hakijoita. Mutta tässä oli nyt kaikki ja nyt ehkä sitten odotellaan, onko meille jotain kysymyksiä. Kiitos molemmille. Kyllä teille on täällä kysymyksiä. Meillä on kivasti aikaa niihin myös. Voisin ehkä aloittaa siitä, mainitsitte tuossa siitä sitovasta valinnan tekemisestä, että onko niin, että ei tosiaan voi vaihtaa sitten esimerkiksi sitä niin kuin paikkaa, jossa aikoo tehdä tämän kokeen tai niitä valintojen järjestyksiä, sit kun on sen sinne kerran laittanut sun järjestelmään. Joo, itse asiassa kumpaakaan ei voi vaihtaa, eli siellä hakulomakkeella hakuajan puitteissa täytyy laittaa ne hakukohteet mieluisuusjärjestykseen ja samaten siellä pitää sitten valita se valintakokeen paikkakunta, missä haluaa tehdä valintakokeen ja sitten kun hakuaika päättyy, niin näitä ei voi sen jälkeen enää muuttaa. Mutta voiko hakuaikana muuttaa? Hakuaikana voi. Niin kauan kuin hakuaika on, niin voi tehdä siellä lomakkeella mitä huvittaa. Eli voi vaihtaa hakukohteiden järjestystä, voi vaihtaa vastauksia, mitä sinne on antanut ja niin poispäin. Mutta sitten kun hakuaika päättyy, niin sitten ne vastaukset on pysyviä. Joo, ja ehkä sen vielä lisään, että silloin valintakoepäivänä, jos menee väärälle paikkakunnalle, niin sinne ei pääse sitä valintakoetta tekemään. Eli pitää mennä sinne valintakoepaikkakunnalle, minkä on valinnut siellä hakulomakkeella. Joo, hyvä täsmennys vielä. Sitten oli tämmöinen kysymys, että onko opintojen kannalta väliä, että millä tavalla tulee valituksi, että arvotaanko esimerkiksi todistusvalintaa paremmaksi? Ei ole merkitystä. Kaikki suorittaa ihan samat opinnot ihan samalla tavalla, että se, että onko tullut todistusvalinnalla vai valintakoevalinnalla, niin sillä ei ole merkitystä, että niin sanotusti samaan laariin sataa kaikki. Ja se ei taida mitenkään näkyäkään täällä sitten, kun tänne pääsee opiskelemaan. Että... Ei. Joo. No sitten noista maksullisista valmennuskursseista, osaatteko sanoa, että onko niistä apua hakiessa yliopistoon ja onko niihin tarvetta, kun hakee yliopistoon? No lähtökohtaisesti kyllähän näitä valintakokeita on suunniteltu niin, että sillä, jos esimerkiksi nyt lukiosta tulee, niin sillä lukion oppimäärällä valintakokeet mittaa pääsääntöisesti lukion tiettyjä oppimääriä, niin sillä pärjää. Eli ei ole rakennettu sen varaan, että pitäisi käydä valmennuskurssi, jotta voi tulla valituksi yliopistoon. Eli kyllä voi hyvin tulla valituksi myös ilman näitä. Sitten on tullut tämmöinen kysymys lukio-opinnoista, että onko näissä valintakokeissa, joissa on ennakkomateriaalit, niin onko niissä hyötyä lukio-opinnoista? Jaa, no nyt en kyllä D- ja I-kokeen näitä
En muista niitä kuvauksia, että perustuuko se pelkästään siihen ennakkomateriaaliin vai oliko siellä sit viittauksia johonkin lukion oppimääriin. Pitäisi melkein nyt käydä katsomassa se valintakokeen kuvaus ja sieltä katsoa, että siinä kuvauksessa kerrotaan, että mihinkä se perustuu. Eli jos siellä sanotaan, että se perustuu pelkästään ennakkomateriaaliin, niin sitten näin, mutta siellä on aika hyvin kuvattu sitä. Ja joissain valintakokeissa on saatettu kertoa niin, että siihen valintakokeeseen voi valmistautua seuraamalla yhteiskunnassa tai yhteiskunnallista keskustelua, että mitä tämän yhteiskunnallisista asioista käydään keskustelua, niin tämmöisellä voi valmistautua. Niin kaikkia tämmöisiä on kerrottu niissä kuvauksissa, eli niitä kannattaa kyllä sieltä käydä katsomassa. Kiitos. Sitten Matti, mainitsitkin siitä suoravalinnasta, mutta voitko vielä muistuttaa siitä, että mitä suoravalinta tarkoittikaan? Suoravalinta-terminä yleensä viittaa siihen, että nimenomaan kun puhutaan nyt YO-todistuksesta, niin suoravalinta tarkoittaisi sit sellaista, että voin ottaa esimerkin, että jos olet suorittanut pitkän matematiikan vähintään arvosanalla M, niin sinut hyväksytään koulutukseen, jolloin sitten kaikki, jotka on suorittanut sen pitkän matematiikan arvosanalla M, niin kaikki hyväksyttäisiin. Jos niitä on 100, niin hyväksytään 100, jos niitä on 200, niin hyväksytään 200. Se tosiaan ei ole kauhean yleistä ja meillä on yksi hakukohde Tampereella, jossa tällainen suoravalinta on. Sitten joskus suoravalinnaksi saatetaan kutsua myös sellaista, että on esimerkiksi tämmöisiä lukion tiedekilpailuita ja jos joku on menestynyt tämmöisessä tiedekilpailussa, niin sieltä on voitu luvata vaikka tietylle parhaimmistolle paikka. Nämäkin on hyvin marginaalisia, niistä on kyllä sitten tieto siellä hakukohteen valintaperusteissa, jos jotain tällaista on. Kiitos. Tässä oli minulle saapuneet ennakkokysymykset näihin teidän aiheisiin. Kiitos molemmille ja me siirrytään meidän ohjelmassa eteenpäin. Ja meillä on vielä täällä yksi asiantuntija. Me saadaan vastauksia semmoisiin askarruttaviin kysymyksiin, että minkälaista yliopistossa opiskelu on silloin, kun suomi ei ole äidinkieli. Suomen kielen yliopistolehtori Maija Tervola vastaa muun muassa kohta siihen, että millainen kielitaito riittää ja millaista on opiskelu suomi toisena kielenä taustalla. Ole hyvä. Kiitos. Mä kerron lyhyesti siitä, mitä tarkoittaa opiskella suomenkielisessä koulutusohjelmassa, kun suomi ei ole oma äidinkieli tai oma vahvin kieli. Ja vaikka tämä asia koskee ehkä pientä joukkoa, mutta tämä joukko on sitäkin tärkeämpi. Ja me halutaan korostaa sitä, että kaikki nämä suomenkieliset tutkinto-ohjelmat on tarkoitettu myös niille, joille suomi on toinen kieli eikä äidinkieli. Eli missään, vaikka ei ole erillistä tämmöistä niin kuin S2-polkua, kuten on niin kuin perusopetuksessa ja toisella asteella, niin silti nämä kaikki samat koulutusohjelmat on myös S2-taustaisille nuorille tarkoitettu. Ja mä kerron tässä mun puheenvuorossa muutamasta tämmöisestä niin kuin kielitaitorimasta. Ja ihan ensimmäinen kiinnostava rima on tietysti se, että no mikä kielitaito riittää, että pääsee tähän tämmöiseen suomenkieliseen koulutusohjelmaan. Ja yleisesti se taso on tällainen B2, eli yleisten kielitutkintojen taso 4, joka on semmoinen itsenäisen kielenkäyttäjän taso, niin sanottu hyvä taso. Tällä haluan muistuttaa sitä, että se tasovaatimus ei ole suinkaan esimerkiksi erinomainen taso, vaan riittää niin kuin hyvä taso. Ja miten tämä kielitaito osoitetaan siinä hakuvaiheessa? Jos olet käynyt suomenkielisen peruskoulun tai lukion, niin se kielitaitovaatimus tulee ylitetyksi jo automaattisesti sieltä opintopolun kautta. Mutta jos ei ole käynyt suomenkielisiä kouluja, niin sitten riittävän kielitaidon voi osoittaa esimerkiksi yleisillä kielitutkinnoilla. Ja sitten toinen kielitaito, tämä ei ole rima, vaan tällainen käsite on sitten koulusivistyskieli, joka tarkoittaa sitä kieltä, jolla sä oot saanut niin kuin perus- ja toisen asteen koulutuksen. Ja Suomessa koulusivistyskieli voi olla suomi, ruotsi tai muu, ja se tulee näkyviin esimerkiksi ylioppilastutkinnossa tuonne
todistukseen, että mikä se koulusivistyskieli on. Tämä koulusivistyskieli määräytyy esimerkiksi sillä tavalla, että jos olet suorittanut suomi äidinkielenä oppimäärän jo peruskoulussa, niin silloin sun koulusivistyskieleksi merkitään suomi ja se pysyy suomena. Ja sitten jos olet suorittanut S2-oppimäärän tai et ole ehkä käynyt lainkaan suomenkielistä koulua, niin silloin koulusivistyskieleksi merkitään muu. Mutta jos sä teet tätä S2-oppimäärää, niin sitten ylioppilaskokeessa se saattaa vielä muuttua. Eli jos sä menestyt hyvin tässä S2-ylioppilaskokeessa, jos sä saat siitä kokeesta magna cum lauden tai ylemmän, niin sitten sun koulusivistyskieleksi vaihdetaan kuitenkin suomi. Eli tässä on tämmöistä pientä vähän jännitystä, että mikä se koulusivistyskieli on, jos on S2-taustainen, mutta kaikkein olennaisin tieto on, että kaikki koulusivistyskielet ovat tervetulleita yliopistoon. Ei tarvitse olla suomi, voi olla muu tai voi olla ruotsi, niin olet tervetullut opiskelemaan suomeksi, suomenkielisiä koulutuksia. Mutta tämä on tärkeä asia sen takia, että koulusivistyskielellä on vaikutusta siinä valmistumisvaiheessa. Eli jos koulusivistyskieli on suomi, niin silloin siinä valmistumisvaiheessa täytyy kypsyyskokeessa pystyä kirjoittamaan erinomaista suomen kieltä, siis ilman mitään apuvälineitä. Eli sen kielitaidon täytyy olla siinä vaiheessa erinomainen. Ja sitten taas toisaalta, jos koulusivistyskieli on muu, niin silloin tässä kypsyyskokeessa ei tarvitse osoittaa erinomaista suomen kielen taitoa, eikä oikeastaan voikaan osoittaa. Eli vaikka se kielitaito olisikin oikeasti erinomainen, niin se osoitus ei synny sen takia, koska koulusivistyskieli ei ole suomi. Eli tällä voi olla väliä, että sitten kun alat lähestyä valmistumista, niin sitten sinulta joko vaaditaan erinomaista suomen kieltä tai sitten ei vaadita. Mutta nyt ollaan siis puhuttu tästä tämmöisistä niin kuin virallisista vaatimuksista ja osoituksista, mutta mä haluan vielä kertoa vähän, että minkälaista se opiskelu on tosiasiassa sitten silloin, kun suomi on toinen kieli tai suomi ei ole vahvin kieli. Ja tässä me ollaan tehty tutkimusta aiheesta, eli meillä on tämmöinen tutkimushanke mun ja Mari Hongon kanssa, jossa on tutkittu korkeakouluopinnoissa pärjäämistä ja kielellisiä haasteita. Ja nimenomaan on kysytty tätä asiaa sellaisilta korkeakouluopiskelijoilta, jotka opiskelee suomeksi, vaikka suomi ei ole heidän vahvin kielensä. Ja heidän kielitaitotaso tässä tutkimuksessa vaihtelee B1:stä C2, eli siitä hyvän alarajalta tuonne erinomaiseen kielitaitotasoon. Mä ihan pienen tämmöisen maistiaisen näytän tästä tutkimuksesta. Tässä on kysytty vastaajilta, että miten hyvin he kokee pärjäävänsä erilaisissa opiskelutilanteissa. Ja se on tietysti ihan ymmärrettävää, että mitä korkeampi kielitaitotaso, kuten tämä C2, niin sitä korkeampi on myös se pärjäämisen kokemus erilaisissa opiskelutilanteissa. Kaikkein helpommalta tuntuu opettajan puheen ymmärtäminen ja myös vapaamuotoinen keskustelu tuntuu suht helpolta. Ja kaikilla kielitaitotasoilla sitten vaikeammalta tuntuu oman tekstin tuottaminen. Ja tällä kuviollahan mä haluan nyt vaan muistuttaa sitä, että sillä kielitaidolla on väliä. Eli mitä korkeampi sun kielitaito on, sitä helpommalta se yliopisto-opiskelu tuntuu. Mutta se B2, joka meillä on yleisesti tässä alarajana, niin siellä se pärjäämisen kokemus vaihtelee, mutta se on täysin mahdollista ja täysin niin kuin, realistista pärjätä silti yliopistossa. Ja vielä muutamia tärkeitä huomioita tästä tutkimuksesta. Monet opiskelijat tässä tutkimuksessa kertoivat, että kielenkäytön vaatimuksissa tuntuu iso hyppy lukiosta korkeakouluun. Se johtuu siitä, että lukiossa on kuitenkin se S2-polku ja S2-oppimäärä, joka vaikuttaa myös arviointiin. Ja yliopistossa ei ole
Eli kaikki arvioidaan samalla vaatimustasolla, joten voi tuntua, että ne vaatimukset yhtäkkiä hyppääkin korkeammalle. Ja tästä syystä voi käydä niin, että alku yliopistossa voi tuntua vaikealta, mutta tärkeintä on, että sitä ei kannata säikähtää. Se alku tuntuu niin kuin kaikista vaikealta. Tutkimus osoittaa myös, että kielitaito kehittyy huimasti opintojen aikana. Eli vaikka se alku tuntuu vaikealta, niin se on vain se merkki, että siitä lähdetään vielä eteenpäin kehittymään. Ja sitten semmoinen niin kuin psykologinen seikka, että tietysti aina vertailu muihin niin kuin pahentaa oloa. Ihmisellä on helposti semmoinen olo, että kaikki muut osaa paremmin kuin minä. Mutta sitten täytyy aina muistaa, että ei se ole kellekään helppoa se yliopiston ensimmäinen syksy. Ja kaikkien täytyy omaksua paljon uutta ja kaikkien täytyy oppia se semmoinen yliopiston tapa toimia ja puhua ja kirjoittaa. Ja haluaisin sitten muistuttaa, että erityisesti siinä alussa ja koko opintojen ajan kannattaa pyytää ja ottaa vastaan tukea. Ja millaista tukea sitten on saatavilla, jos suomi ei ole vahvin kieli, mutta opiskelee suomeksi? Meillä on erilaisia opintoja, jotka on tarkoitettu juuri siihen B2, C1 kielitaitotasolle, joka on yliopistossa niin kuin, hyväksytty kielitaitotaso, mutta se ei ole vielä erinomainen taso ja siihen tasoon tarvitaan sitten tukea. Mutta lisäksi meillä on S2-ohjaaja, joka antaa ihan yksityisapua, neuvoja, kieliohjausta. Esimerkiksi jos on joku vaikea esseetehtävä, niin sitä voi tulla tekemään, suunnittelemaan S2-ohjaajan kanssa. Ja S2-ohjaaja voi antaa ihan niin kuin korjauspalautetta, että tuossa voi korjata vähän kielioppia, tämän voisi sanoa paremmin näin ja näin. Ja se auttaa, siitä tulee vähän semmoinen itsevarmempi olo, sitten voi palauttaa sen esseen omalle opettajalle. Ja Tampereen yliopistossa on myös omaksuttu tällainen käytäntö, että S2-opettaja voi antaa arvion ja myöskin antaa suosituksen, että tälle opiskelijalle annettaisiin lisäaikaa tenttiin ihan samoin tavoin kuin muissa näissä yksilöllisissä erityisjärjestelyissä, mutta tämä on tämmöinen epävirallinen käytäntö. Joka tapauksessa täytyy muistaa, että ei ole yksin, vaikka voi olla siinä omassa porukassa ehkä ainoa, jolle suomi on toinen kieli, mutta koko yliopiston tasolla on kuitenkin paljon opiskelijoita ja järjestetään tarpeen mukaan myös vertaisryhmiä ja työpajoja. Ja lopuksi haluan sanoa, että vaikka meillä on paljon englanninkielisiäkin ohjelmia, koulutusohjelmia, mutta suosittelen, että etsii niitä suomenkielisiä ohjelmia, koska niissä on kaikkein laajin valikoima erilaisia opiskelualoja ja sitä myöten on sitten helpompi löytää juuri itseä kiinnostava ala. Ja siksi ei kannata antaa kielitaidon olla esteenä, vaan hakea rohkeasti ja sitten saa tukea yliopisto-opintoihin. Kiitos. Kiitos Maija. Kysymyksen voisi vielä nostaa, no juuri mainitsitkin näistä vertaistukiryhmistä, että S2-opiskelijat, niin saako he jonkun kontaktin näistä ryhmistä tai miten nämä ryhmät löytyy? Nämä löytyy sillä tavalla epävirallisesti, että mä välillä ilmoittelen, että on tulossa tällaisia ryhmiä. Esimerkiksi viime keväänä meillä oli tämmöinen Selitä suomeksi -ryhmä, jossa harjoiteltiin tämmöistä puhumista ja oman alan niin kuin tieteellistä selittämistä ja argumentointia suomeksi. Ja sitten sinne kerääntyi opiskelijoita. Sitten toisena järjestetään kirjoitusryhmiä, mutta sitten ihan sellaisiakin, kun yksittäiset opiskelijat ottaa minuun yhteyttä, niin sitten mä saatan huomata, että hei, nämä kaksi on niin kuin samalla alalla, niin pyydän lupaa, niin että he voisivat vaihtaa yhteystietoja, niin esimerkiksi tällä tavalla. Eli olemalla suhun yhteydessä? Kyllä, juuri. Olemalla muuhun yhteydessä. Se salaisuus, että mä olen tällä hetkellä se S2-ohjaaja ja muuhun voi ottaa yhteyttä näissä asioissa. No niin, loistavaa. Olipa hyvä, että tämä tuli tässä esiin. Eli sitten kun olette yliopistossa, niin Maijaa yhteys ja sitten sun kautta juuri löytyy näin. Myös nämä ryhmät ja muutakin ohjausta. Kyllä. Kiitos.
Me ollaan menossa kohti meidän webinaarin loppua. Ensinnäkin tietenkin ihan todella iso kiitos, että olit mukana. Niin kuin sanoin tuossa aluksi, niin me järjestettiin tämmöinen yhteinen kaikille avoin webinaari nyt ensimmäistä kertaa, joten me oltaisiin todella kiinnostuneita kuulemaan sun kokemus, ajatus ja ehkä toiveitakin tämän tyyppiseen webinaariin. Löydät tuosta QR-koodista meidän palautelinkin ja se linkki lähetetään myös sitten tämän webinaarin kiitoskirjeessä. Voi olla, että me ei ehditty ihan kaikkiin kysymyksiin vastata, varsinkin niitä ennakkokysymyksiä oli tullut tosi paljon, niin ei hätää, jos et saanut vastausta kysymykseen, me kootaan vielä kysymykset yhteen ja lisätään meidän nettisivuille tuni.fi/university. Samoin sitten tallennelinkki tästä webinaarista tulee sinne nettisivulle lähipäivinä. Tässä näet meidän yliopiston sosiaalisen median kanavat, niin kuin Tuulikki puhui tuossa hetki sitten, että näihin yliopistoon ja yliopisto-opintoihin pystyy tutustumaan jo etukäteen, että jos et seuraa meitä jo näissä kanavissa, niin laita seurantaan, nähdään siellä. Tässä kohti kiitos kaikille, kiitos meidän puhujille, kiitos sulle, että olit mukana. Toivotan hyvää syksyä ja onnea hakuun, sitten kun tiedät, että mihin haet, niin nähdään ehkä täällä Tampereen yliopistossa. Moikka!